Lopeta nyt. Tai jos et lopeta, niin veet pois. Eikö siis Nondum 3? Moi. Okei. Pidä se. Go. Pitäisikö mun läpäistä tää tällä yrityksellä? Joo. No se on se Mikä? ihan hyvä. Kirkasta kuuluu joku ihme soitin ääni. Nondumin veli varmaan soittaa se huoneessa pianoa. No niin, nyt mä tiedän. No tossa nyt mä saisin. No niin, sitä lähtee vika. No niin, yes, GGs. Yes. Jee, 110 secret coinia. Yes. Yrität saada sen yhden UFO? Joo, siitä. Siis mulla on vain joku 1000 tähteä, mulla on silti joku 110 secret coinia. Ok. Minäpä menen vähän praktisaamaan Futurefuun. Ja ei se... Miksi sä teit uuden? Koska se vaan logottaa randomisia. Sitten siinä on semmoinen ongelma, että mä en muista sitä salasanaa. Joo. Eikö siinä joku semmonen, että... Niin mä tiedän, mutta kun se... siinä oli joku yksi juttu, että mikä siinä vähän bugitti. Ja kuitenkin mun oli lähtenyt leaderboard-bännit, niin ei se mua paljon kiinnostanut. Sitten mä unohdin sen salasanan. Mutta Joo. sitten mä muistan sen nykyään taas. Niin mä laitoin sen mun puhelinkäyttäjälle. Onko se Pave Master? Ei oo. Se on vielä vanhempi. Ai, nostalginen praktisen musiikki. Pitää laittaa pois, koska minäpä en siitä välttämättä. Mun kaveri Mr. Lokki veti ton Futurefunkin aika nopeassa ajassa uudella käyttäjällä. Koska silläkin tapahtui se ihmeen sama juttu, että sekin logauttaisi eikä muista sitä salasanaa. Mutta meillä molemmilla uudet käyttäjät. Kun Mr. Lokki kuoli siihen 99, se veti heti suoraan siitä sitten. Hyvä Pave. Pave veti näin sitten. No way, mä kuolen tohon seinään, mikä on ton Nine Circle sitten lopussa. Ei vitsi. Kohtaan ei.